Ja seuraavaksi naisten nelipeliä, Ketelä 4 Vantaa, Nomade, KBC, Annika Laksalainen, Tapio Sulka, vastaan Tuuli Härkönen, Tapio Sulka, Elina Öyrman, PSV. Ottelun tuomari, Lappu Santalahti, syöstötuomari, Jokka Raino. Naisten nelinpeliä Sai Adina Ramakal, Aino Ögermark, ESP, Lotta Lindström, Lotta Lindström, Lotta 82, Esirän päivän ESP, kentällä 3, Jonas. Tuomari Heli Mikkelä, syöttötuomari Teemu Varo. Thank you.
Aina se voisi ihan mikä on helppoa. Niillä käy kaikki. Yeah. What is this? Tämä on liian vakuuttava. Näitä
tulee vaan kerran vuoden. Joo, mitä vaan tulee. Osaa pelikaveri. No niin, hyvä. Mun mielestä, kun mä leikkasin tähän tehdään, mun mielestä tää poka on vähän pyöreä tuo kähdessä. Kans toisaalta puolella. Mitä? Mä ainakin toin tänne sulle niin kuin näin. Ei, mut siis silleen, että jos se on nyt heikki mukamaks, tai siis silleen, että jos sä on nyt samaa mieltä, niin Huomenna ehkä se, tai illalla ja huomenna se päämäivä.